Tere. Se on Raatukainen tässä. Hitman 3:een, joka ei ole tästä päivästä eteenpäin edes nimeltään Hitman 3, vaan Hitman World of Assassination. Tai Nations. En ole ihan varma. Anyway, iso patsi tuli, jonka mukana tuli myös tämä Freelancer mode, joka muuttaa Hitman 3 perusmeiningin aika erilaiseksi. Rogue Lite, mistä minä näistä tiedän, elementtejä, jossa nyt sinä teet paljon niitä asioita, mitä on normaalisti Hitmanissa tehty sun puolesta, niin kuin tehtävien suunnittelu ja mitä gearia otetaan ja niin päin pois. En tiedä kovin tarkkaan, kävin äsken sähläämässä todella pahasti ensimmäisen tehtävän läpi. Sen verran niitä elementtejä on mukana rukuelike-meiningistä, että kun sä menet tehtävään, jos sä kusee, jos sä haavoitut, kuolet, mikä ikinä se pahin skenaario nyt voikaan olla, en vielä itsekään tästä paljon tiedä. Anyway, sun kamat, joita sä otat mukaan sun safehouseista, jossa ollaan tällä hetkellä, ne kamat jää sinne, sille tielleen. Lähdetään tosta suoraan seuraavaan tehtävään. Tää on todella komea. Katsotaan kuitenkin ihan pikkusen tosta. Tulee olemaan nättiä, kun me ruvetaan saamaan vähän gearia tänne, kun tää rupeaa täyttyä tää meidän. Nämä akvaariot kaikesta ihanasta. Uija. Tosiaan tämmösen safe house on niinku homma ytimenä ja täältä käsin lähdetään sitten suunnittelemaan tää homma. Kävin äsken New Yorkissa, enkä käynyt Kiinassa. Ja nyt mä oon menossa sitten joku Paris tai Dartmoor. Otan Paris, koska mä en oo käynyt pitkään aikaan täällä. Hitman rebootin, eli Hitman 1:n ensimmäinen gen. Poison Guard. Pacify guards, distract targets. Selvä, me lähdetään sinne. Mä sain äskeistä tehtävästä lahjaksi muuten sellaisen. Mihin sen muuten laitit? Sain semmosen myrkkyruiske. Onko se nyt täällä mulla sitten jossain niinku jemelissä vai? Vai mitenkäkö ettäkö? Freelancer tools, tuolla se on. Freelancer tools, highly useful for adapting to on the fly opportunities. They will be lost should you fail the campaign. Remote explosive devil rubber duck. Nice. Tämmönen me saatiin, tai me otettiin. Modern emetic syringe. Voitko sä ottais? Otit sellaisen nyt, eikö vaan? Yes. Koska meillä on Poison Guard -vaihtoehto. Toki me varmaan löydetään myrkkyä sitä tehtävästä jo, mutta lähden mittään. Safe journey, 47. Kiitoksia paljon, Diana. Black Boot, joku Boot. Ei muista mitään. Todella huonolla kantimilla on meikä Hitmanin pelu tällä hetkellä, mutta emme anna tässä häiritä. Me ollaan tutustumassa tähän moodiin. Aina siinä ladata sen ensimmäisen tehtävän. Tallensin senkin, mutta sitä ei kannata näyttää kyllä kellekään. Kuin kaksi marjaa. Bringing gear on missions. Any items that are in your inventory or departure will be brought with you on your mission. When returning to your safe house, only items with rarity in your inventory will return with you. So make sure to bring back anything you wish to keep for future missions. Meidän kannattaa siis luuttia vaan helvetisti, ottaa kaikki herkut matkaan. Okei, missäs meidän kohde? Tuolla. Onko se nyt se hengailee sillä takapihalla, sillä isolla parvekkeella, eikö vaan? Voitais lähteä suoraan jonnekin tonne, mutta kävellähän tästä nyt ineksi. Meneekö tää nyt niinku samojen systeemeen mukaan niinku siinä alkuperäisessä, että tuolta tulee ne mulukerrot portaita alas kohta näyttävästi? Kyllä. Mutta hän ei ole meidän kohde lainkaan tällä hetkellä. Ei jää sitä ihmettelemään. Vartijan myrkystämisestä saatais vähän lisää liksaa. Vähän kolkattais vartijoita erinäisillä
stuninaateilla tai millä ikinä. Jumala, Spidero täällä on jengiä. Muistan kyllä, kun naamioiduin huippumalliksi ja kävin vähän catwalkilla postailemassa. Mulla on tuskin pääsyä tonne, mutta voisin mennä tähän. Voi. Nyt alkaa tää hirveä diskojytä. Hei. Hei, hei. Man, I wish tuossahan se oli. Helmut Kruger. I know I look fine, but he's like a Greek god or something, you know? Kun meidän naamioitua vaikka vartijaksi tai jotain. Sehän sattui sopivasti. Mistä sä näit mut? Fuck you, man. Vittu kun meni hyvin. Ei ole tallennusmahdollisuutta. There is no chance to save in this system. Joo joo. Joo joo. Huomaatteko, jos hyppään tuosta yli? Ette huomaisi, jos mulla olisi jotain mitään heittää ton. Tää menee kyllä reisille tää homma. Koko ajan. Joo. Ei kuule mitään, ei mitään hätää. Oho, orjesta. Joo, että on hyvä fiilis olla täällä. Antakaa mulle nyt jumalata jotkut vaatteet. Please. Näkyykö tuolla? Näky. Nyt nopeasti. Huhhuh. Helpottaisiko vähän painetta meidän niskasta? No ihan pikkus. Tadam. Taikatemppuu. Niin. Sitten. Kun vartija pitäisi myrkyttää. Kyllähän me joku myrkytetään ihan vaan huvikseen. Tai entäs huvikseen, meille maksetaan siitä. Ja tässä on niinku vaikeita alkuun, kun ei pelannut peliä niinku kunnolla sen läpipelun jälkeen, jonka tein. Niin. Kun tehtäviin tulee, niin yrittää ihan vaan muistella, mitä tässä tehtävässä piti tehdä. Kun sillä ei ole mitään merkitystä enää tässä kohtaa, kun pelataan tätä moodia. Ei minkään sortin merkitystä. Mihinkäs mä saan mennä? Saanko mä mennä tänne? Whoa, what would people think if I started letting waiters through here, huh? We have a reputation. I got high standards. Hiljaa. Joo, joo. Nää kiusaa mua tolle. Mä kävellä täällä, ilmeisesti. Terve. Kato. Ha! Siellä on vartija heti seuraavassa kerroksessa. Ui. Se kääntyy kyllä ihan kohta. Se kääntyy ihan kohta. Se kääntyy ihan kohta! Olisi voitu tämän myrkyttää. Tuo vartija tulee muuten tänne. Toivottavasti se ei tule tänne. Ota nopeasti se matkaa siitä. Mä aloitan, että tää oli huono idea, mutta mä vaan kato. I just winged it, man. Mihinkä me tää piilotetaan, tää tyyppi? Ja vähän tsiikaa, että olisiko täällä joku. Tossa olisi kaappi. Hitto, pitääkö broodata se tänne alas asti? Ja se olisi sinänsä ihan fiksu. Toki me ei ole nähty, että se voi vaan myrkyttäisin tän. Unohin jo, mihin olin laittanut se, niin ammattilainen mäkä on. Ei jumalauta. Se olisi ihan tuolla se tyyppi. Distract target. Meidän pitää laittaa sille joku jytää soimaan varmaan.
No itse asiassa ihan silleen freshiä, kun sitä on kuitenkin aina tottunut pelaamaan tätä Hitmania silleen varsinkin just ekoilla kerroilla. Aivan hirveä hierumia. Load game, load game. Vitu X-meni, load game. Koittaa vaan tälleen niinku, että yhdellä elämällä. Miten se nyt sattuu ikinä menemäänkään. Niinku vielä kovempia jätkiä tuolla. Se on vielä ylempänä se tyyppi. Mitä sitten kokkaatte täällä? Ei olisi mitään myrkytysmahdollisuuksia. Ette varmaan päästä mua sinne. Sorry, sir, I can't let you through. Got my orders. Yes, yes. Aina on kovempaa ja kovempaa jätkää. Mitä ylemmäs mennään. Tosta voisi tiputtaa jonkun tollasen. Siellä on vanha kunnon kopteri. Pääseekö tästä jotenkin kiipeämään ylös? Jump ledge. Pääsisikö täältä jonnekin ylös? Haluaisin todella uskoa näin, mutta pahalta näyttää. Tässä nähdään niinku hyvinkin nopeasti, että on kuitenkin tuttuja kenttiä, jes. Mitenkä paljon olisi hyötyä siitä, että olisi oikeasti hangannut näitä ja niitä elusive targetteja ynnä muita tässä niinku kuukausien aikana. Mä en kyllä tuu dikkaamaan siitä, että mä hyppään tuon. Eikä nuo tuu dikkaamaan siitä, että mä roikun tähän. Älä sinä nyt mussuta siellä. Voisinko mä vetää sen vaan alas tuota parvekkeesta? Kato, siinä on tollan. Mä sit se kääntyä koskaan. Kattokaa, missä mä bostailen. Tuolla on muuten tuo juuri hän. Juurikin hän. Gruger. Täällä on tää tärkeitten ihmisten huutokauppa menossa. Ei tunnu vielä missään. Ei oo ihan hirveän pitkään vielä kivuttu täällä. Sinä oikeesti vaan bostailit siihen. Mä menen tänne sitten. Kierrän koko rakennuksen vittu. If that is what it takes, then I'll do it. Tukut täällä on näitä vartijoita joka paikassa. Siinähän olisi. Juo siellä jotain, me voitais myrkyttää se. Miten me päästään tänne? Tuolta. Loistelijasta. Sitten kun katsoo tätä hommaa, niin ei me ole kyllä täällä vielä. Me pyrittiin tuolla. Tosta olisi päässyt niin kuin tänne suoraan. Mistä me tämmösiä voidaan tietää? Ei me ole pelattu tätä peliä. Niin paljon, että me tiedettäis. No niin. Sittenpä. Todella liian paljon jengiä sisällä. Tuo ei edes auki. Tämä on auki. Tuo on mahdollista saada tuommoiset kuteet jostain. On siis yhdeltä vartijalta varmasti. Hän menee siinä, että mitä röökiukkoja olisi, joka tulisi tänne sopivasti jossain vaiheessa. Ei, no, yes, no, yes. Fuck. Distract target. Se mulla ei ole mitään heittää. Ihan sama. Mä otan sen nyt. He's not dead yet, I know. Tajusin just, että tuo nainen tulee tuolla sisälle.
Snap neck! Snap neck! Hands where I can see them. Yeah, that's right. You're under arrest. Put those hands up. No sudden moves. Nyt näyttää tilanne aika huonolta. Nyt näyttää tilanne aika tosi huonolta. Arvaa mikä harmittaa vähän se, että me ei tapettu sitä tyyppiä. Command area is clear. Please advise. Over. Over there. Snap neck. You need to follow. Well done, 47. This will surely be a... Oh shit, ja nyt se tulee vasta se tyyppi. You should get back to the safe. I'll contact you later. Oh shit, oh shit, oh shit. Mä saadaan hyvin kamaa näistä tehtävistä, kun mä en osaa pelata tätä oikein tätä asiaa. Tälle puolelle, just niin. Hyvä. Yes, you did. You motherfuckers. Ihan sama. The tyyppi is dead. Suurin haaste tässä on se, että jos tätä lähtee oikeasti hankaamaan tätä freelanceria, niin... No, ensinnäkin hyvä vähän kerrata näitä mappeja. Auttaa helvetisti. Ja tämähän on ehdottomasti tarkoitettu semmoisille, jotka tätä on nyt hangannut tässä. Hangannut tätä peliä ihan niin kuin säännöllisesti. Tämmöistä vauhtia apinamaista kiipeilyä koko mappi, mutta ei se mitään. Me päästiin meidän kohteen luo, me viimeistelimme kohteen. Meillä sattui pikku hassi siinä, kun kolkkaamisen jälkeen tajusin, että motherfucker, sehän tuleekin se nainen sieltä. Pientä huumorielementtiä hyväksi käyttäen siinä. Ihan suht hauskan näköinen tilanne. En mä tällä mitään duunaa. Mitä jätkät? Morjesta. Ois voinut vielä myrkyttää joku vartijan tossa. Olisiko meidän myrkyttää joku vartijan tossa? Olisiko mitä? Olis kukaan vartija itestä? En mä jaksa. Tuota ärsyttää, kun ei ollut edes tuota Distract Target -hommaa. Et mulla olisi ollut oikeesti vaan ihan vaan mikään ruuvimeisseli tai joku. Mä olisin voinut viskata sen sinne seinään ja sit kolkata sen. Levittiläin. Mutta läpi meni. Yes! Ei mennyt yhtään sen paremmin kuin se ensimmäinenkään, mitä teette, dear God, nää koskaan. Siihen meni 50 minuuttia. Oli tämmöistä samanlaista sekoilua, mutta 50 minuuttia. Think about that. Kaikki failed, niin kuin äskenkin. Kyllä. Neckbreaking assassin. Expa 750. Mutta mission time oli huomattavasti kivempi kuin edellisessä tehtävässä. Jumaan speedero on mitään sekoilua. Mutta lupaus on kyllä... Tästä moodista on kyllä tää vaikuttaa... I'm ready when you've prepped the next assignment. Se olisi sitten se kolmas tehtävä. Mitä se sitten tarkoittaa, niin... En ole ihan varma, tuleeko siinä välissä sitten joku boss battle, mikäli. Mutta noin monta tehtävää, mitä tuossa näkyy, pitää mennä niin, että tallennusta ei ole käytössä. Ehkä. En mä kyllä edes kokeilu missään vaiheessa, mutta mä oletan niin, koska Rogue-Elike-meiningistä kuitenkin kyse. Hitman. Freelancer. Katsotaan vielä, mitä herkkuja me saatiin. Onnistumista tehtävästä saadaan aina valita joku herkku. Remote Explosive Devil Rubber Duck. No sehän se on. Sehän se on, eikä mikään muu. Loistavaa. Ja tosiaan safehouse rupeaa sitten isonemaan ja aukeamaan uusia juttuja tässä pikkuhiljaa, kun homma etenee. Shooting range ei ole vielä auki. Requires mastery level 13. Kyllä no tosta lähtis, kun vähän jauhaisi. Voi olla, että kannattaisi käydä jauhoamassa vähän ihan ilman tätä moodia, noita mappeja, niin muistais vähän. Ja toki, eihän tossa kun rauhassa vetäisi, niin olisi ollut minkäänlaista hätää, mutta kun... Innoissa on taas tästä Hitmanista. Ai että. Noniin, pölinet sikseen 20 minuuttia täynnä. Kiitti, jos jaksoit katsoa tänne asti, tai jos et, niin kiitos silti, että katsoit edes sen sekunnin tai kaksi. Toivottavasti nähdään seuraavassa videossa. Moi!
Alone.